tuossa nyt ne kuvan ja se on ihan täydellinen. Mitä sitä suotta? Tullaamaan nollia ja ykkösiä. Ja tässä vielä odottelemme. Eilenhän Niinistö tapasi seuraajansa Alexander Stubbin lounaalla Mäntyniemessä. Olimme siellä paikalla ja Niinistö kertoi siellä, että hirveä niin sanottu muuttosouvi on käynnissä ja talo on aivan sekaisin. Mutta aikaa oli tulla Saloon ja se on. Näinhän se on. Aina löytyy aikaa torikahveille. Mutta tosiaan Niinistön hän piti täältä siirtyä seuraavaan paikkaan jo näillä hetkillä tai hetki sitten itse asiassa, mutta näyttää kyllä siltä, että tuolta väenpaljouden keskeltä on hieman hankalaa siirtyä ja varmasti on paljon ihmisiä, jotka haluavat asiansa hänelle sanoa, mutta kuten tästä kamerastakin on nähtävissä, niin jos kuvaaja kääntää hieman tuonne, niin tuolla Niinistö vasta tuolla aivan keskellä ja täällä on vielä paljon ihmisiä odottamassa. Niinistö liikkuu tuolla tasavallan presidentin virka-autolla. Nyt en tosin ole itse asiassa aivan varmaan, onko se siirtynyt jo Stubbin käyttöön vai siirtyykö se vasta 1.3. Mutta joko sillä kuuluisalla Mersulla tai sitten toisella presidentin virka-autolla hän täällä on. Ja sitä en nyt suoraan, no tuossa näkyy itse asiassa olevan jonkinlainen pakettiauto, että tummennetuilla laseilla, joten hän on sellaisella virka-autolla liikenteessä. Nyt presidentti selvästi siirtyy tänne päin ja hieman hankalalta näyttää. Ja kuten tuossa äsken kerroin, niin hänellä on monia TPK-henkilökunnan jäseniä tuossa vierellään. He eivät välttämättä tästä erotu kaikki niin selvästi, mutta heitä riittää. Sieltä adjutantti muun muassa kantaa kukkapuskaa kääreissä. Tuosta tulee sitten viestintäpäällikkö Riikka Hietajärvi ensimmäisenä tekee tietä. He ovat tulossa aivan tähän pakettiautolle, jossa me olemme. Ja siellä Niinistö saapuu, mutta asiaa riittää ja kulku on vaikeaa, sillä täällä kaikki haluavat päästä presidentin luo. Niinistöhän otti tuossa ihan todellakin ne torikahvit. Hänellä oli kahvikuppi kädessään. Adjutantit auttavat, siellä on jonkinnäköinen kansio. En tiedä, onko se saatu vai liittyykö se muuten vain tähän presidentin ohjelmaan, koska adjutantithan heitä presidenttejä auttavat kaikenlaisissa käytännön asioissa. Ja muuten olen kuullut, että tämä Riikka Hietajärven viestintäpäällikön selässä oleva Marimekon reppu, joka tuossa oikeassa kulmassa vilahti, niin on sellainen oikein kuuluisa reppu, että se on aina joka paikassa mukana. Mutta sieltä tulee nyt presidentti. Ja väkeä riittää, kaikki yrittävät ottaa kuvia, sanoa viimeiset tervehdykset, ehkä kiitokset. Tuolla pakettiauton ovi jo aukeaa presidentille. Kiitos Sauli! Niinistö
sanoi kiva ja hei hei, ja siellä sitten tosiaan raikoi aplodeja ja kiitoksia huudettiin hänelle. Ja siellä vielä adjutantti järjestelee viimeisiä asioita. Tosiaan hänellä on kukkapuska kädessään. Tietenkin. Mutta jututetaan tästä vielä hieman paikallisia. Te olette tullut katsomaan Niinistöä. Kyllä. Miltäs tuntui nähdä presidentti? No ihan kiva. Mä olen katsoin lapsena viimeksi. Olen nähnyt hän tieto, mutta silloin kun käytyy saa paikallisessa ravintola Puvuassa esimerkiksi. No niin, siellä välillä. Oli mielenkiintoista nähdä. Kyllä on hän hyvin hoitanut hommassa 12 vuotta. Joo. Sitten täys kiitos hänelle. Joo. Niin. No niin. Ja maanantaihan se niinku vielä sit tulee oikein ratkaisu päähän tää homma, kun Ruotsikin pääsee tähän NATOon. Niin. Kyllä. Kiitos kyllä. Vaan. Jatketaan kierrosta. Mitenkäs täällä te olitte tullut katsomaan presidenttiä? Kyllä. No, miltä tuntui nähdä presidentti? No, me näimme vähän kaukaa tuolta, mutta minä olen hänet nuorena poikana, kun hän oli kova rullaluistelija. Jollakin näillä kadulla olin itse oppikoululainen. Hän kauniisti minulle antoi tilaa ja se oli mulle aika tärkeä. Saanko kysyä teidän nimeä? Minä olen nyt Mari-Anna Haavisto, olin entinen Ruponen ja olen palvellut Saloa paljon sekä sairaalassa että avokentällä. Olen kätellyt terveydenhoitaja. No niin, kiitos paljon. Tosiaan jututetaan täältä vielä hieman ihmisiä ja kysellään tunnelmista. Kuten kuulimme, niin vähän kauempaa osa joutui katsomaan. Otetaan vaikka tästä. Hei vaan, mites näittekö presidenttiä? Nähtiin. Miltä se tuntui? No ihanalta. Ihanalta nähtiin jo. Nyt on ollut opettanut sen Saulin poikia joskus aikana niin alhaisessa. Täällä tuntuvat kaikki tuntevan Niinistä. Voi hyvänen aika. Totta kai me Sauli tunnetaan. Just ajattelin, leivoin pullia ja ajattelin just, että mä tuon lämpimiä pullia Saulille, mutta ei sinne päässyt lähellekään. No niin, saanko kysyä teidän nimeä? Aulikki. No niin, joo. Kiitos paljon, jatketaan. Iida Hallikainen Ilta-Sanomista. No niin, katsotaanpa vielä, jos saadaan tästä muutama ihminen juttu.